Moikka, ihana ystävän päivää. Mä en ole menossa mihkään, mulle ei ole tulossa kukaan kylään, mutta mä nyt halusin tänään laittaa ihan vaan ystävän päivän kunniaksi tämän ihanan mekon. Siis tää on niin ihana kaunis. Nyt taitaa olla vähän väärät liivit tän kanssa. Ja sitten meinaa noi henkarinauhat tuolta tunkee. Mutta ihana mekko. Tykkään tästä ihan hirveästi. Tässä on tosiaan se V tuo niskassakin. Aivan upea. Aivan upea, ihana. Mulla on tosiaan, tuolla on toi lamppu tuo. Käännytään vähän tällaan, niin se ei sieltä paista pikkuaurinko. Toi, hyvä päivä. Postia en ole vielä köpsytellyt kattoon. Totesin, että luntakin on tullut, kun kattelin tuossa ikkunasta, että ai siellä traktori. Ja meidänkin pihaa ainakin tota pätkää tuosta vetäsi, niin hyvä, kiitos. Ja lunta tullut. Helsingissä eilen oli kuulemma ihan siis, että lumet sulanut ja vetistä ja näin. Ja lumia sulanut paljon pois, en tiedä mitä nyt on. Mutta meillä täällä ei ole missään vaiheessa niin kuin sulanut lumia pois. Ja nyt saatiin sitten lisää. Tätä talven jatkoohan ne lupas. Mutta ei mitään. Mehän ollaan vasta helmikuulla. En odottanutkaan, että tässä kuussa vielä kevät tulee. Maaliskuukin on tossa sitten tulossa. Mutta tänään täällä fiilistelen ystävänpäivää. Muutaman viestin olen laittanut. Ajattelin kyllä vielä kirjoittaa jotain viestiä. Viestiä vähän niin kuin henkilökohtaisempaa. Laitoin semmosia, missä nallepuhja nasu halaa, semmosia muutamalle. Ja jotain vielä henkilökohtaisempaa kirjoittelen tossa. Ja parit kortit on pistänyt eteenpäin, sitten on tuonne perheelle kortteja, siis sitten olen useamman kortin laittanut, kun se perhe on iso. Mutta parille ystävälle meni ja tämmöistä. Täällä on ihan kiva fiilis. Olen syönyt hyvin ja kiitos vaan. Ihana. Ja täällä viettelen rauhallista päivää. Mitäs tässä? Mä oon niin tyytyväinen, kun mä kattelen mun korutelin, että se on vähän vinksallaan, koska ne on epätasapainossa noi korut. Mä oon yrittänyt niitä vähän niin kuin järjestellä, mutta kun mä haluaisin, että sitten niin kuin samanväriset on vähän niin kuin linjassa vierekkäin, niin se on hankalaa. Mutta ei haittaa. Ja nyt mä pistin, sieltä löytyi pari juttua vielä tilattavaksi Temulta. Sinne lähti just tilaus, mutta sitten Jannalla oli yksi juttu, mitä Janna pyysi. Niin sen tilasin ja sitten yhden rannekorutelineen vielä, että saa pistää ne väljästi. Niin semmonen on vielä tulossa sitten, yksi tommonen. Niin saa niitä sitten laittaa nätisti. Ja ne on tommosia ihan hyviä juttuja. Sitten siellä oli jotain, mitä mä noille lapsille koruihin tilasin. En muista, mitä mä nyt niin kuin tässä viimeisessä tilasinko mitään tuonne korupuolelle. Mutta innolla odotan nyt, kun viikonloppuna tulee toinen kvartetti, niin päästään, jos he haluaa, niin päästään tekemään koruja. Tuosta, mitä tuossa on, niin yhdessä sit istutaan tuossa ja puuhastellaan ja hamahelmiä ja muuta. Ja saunassa käydään. Ronja on saunatyttö, niin saunaan mennään ihan varmasti. Mut palataan vielä tänään. Nämä onkin upeat korvikset. Älkää katso, kun mä hiksin. Upeat korvikset tähän. Seuraavan kerran, kun mä käytän tätä ja meikkaan ja laitan tämän mekon, niin nämä. Sininen meikki. Mut hei, palataan huomenna. Moikka! Torstai aamua. Melkein puolta päivää.
Olen menossa asioille. Se on kyydin Emmalta. Tarkoitus olisi käydä hakemassa ne ruuat. Ruuat viikonlopuksi lapsille Prisman automaatista siis haetaankin. Ja sitten Tokmannilla käynti ja muuta asiointia on tossa kanssa. Ja nyt pistettiin kukaan kaksi donitsia. Kun on tämä ihana mekko. Tässä on toinen tämmöisiä samantyylistä kuviointia. On tuo semmoinen vähän vaaleempi lempimekkoja, niin nämä molemmat. Mä en ole katsonut kuka korvakoruja. En ole katsonut korvakoruja. Mutta mua eilen jo vähän mietitytti, että nämä korkokengät olisi ihanat laittaa. Ja nämähän me laitetaan. Katsotaan niihin vaan noi silikoonitulpat, koska mä olen nyt huomannut, että se on hyvä laittaa. Ja noista mun lahjakorviksissa on tosi monessa tullut silikoonitulppia. Ja mä en moneenkaan tonne telineeseen laita. On kyllä huomannut, sit kun mä oikein laitan niitä sillä ajatuksella, niin osan kyllä laitan näillä tulpilla, että pysyvät paikallaan, koska tuolla on osa semmosia, että ne haluaa hypätä pois sieltä, kun otat jotain muuta ja nyt mä en löydä reikää. Nyt mä pistän ihan koko ajan ohi. Missä on mun reikä? Ottakaa. Peiliautto. Mulla on näitä ihania, näitä mä en nyt, niin kuin näitä ei ole tarkoitettu ihan ehkä tonne taaemmas sitten joskus. Sitten mulla on näitä glitterisiä erilaisia, katsotaan mitä värejä täältä löytyy. Punainen, sininen, valkoinen, onko lila, tuossa on kans valkoista. Hopeinen on kans aika ihana. Täällä on nyt kukaan niin hyviä värejä näissä glitterisissä, että ei mitään rajaa. Tuolla on kyllä noita tähtiäkin, mutta me pistetään nyt näitä. Menisin katsoa teitä, mutta ehkä puhelimella mä saan kuitenkin paremmin. Ei ole nyt kyllä ihan välttämättä ihan perfect. Harjattu ja kiinni laitettu, mutta kuulkaa, se ei haittaa. Se ei haittaa yhteen. Saa olla vähän imperfect. Noin, pistetään tännekin nyt vielä joku. Täällä on YKK. Silveen kohdalla on, voi. Heitetään tohon vielä, hei. Tuhonkin. No, ihku. Näh. Hyvä. Hieno. Mä tykkään ainakin. Se on ihan samasta, tykkääkö joku muu. Tärkeintä on, että itse niillä mennään. Mulla alkaa olen today, tomorrow, always loppu. Mä oon tilannut CD-onista, kun mä sain yhdestä kyselyjutusta, niin otin 15 euron lahjakortin CD-oniin. Ja mä oon sieltä tilannut pari hajuvettä ja mä en tiedä yhtään millaisia ne on. Mä katsoin vaan sitä kuvausta. Kuvausta vaan, mikä siinä oli. Ja sen mukaan nappasin edullisia. Toinen taisi olla Madonna ja toista mä en muista. Katsotaan, kun ne tulee. Että mitä ne oli ja mikä niiden tuoksu. Madonnan pitäisi olla just joku hedelmäinen tai kukkainen, joku semmonen. Ja toisessa oli kans joku kukkainen, että jasmiini ainakin oli siellä. Ja
Jasmiini on yksi mun lempikukki ja mä tosi harvoin muistan sen sanoa, mutta mulla oli tota... Minä sain oman jasmiinipensaan meidän talon etupuolelle, etupihalle, mun ikkunan lähelle, kun mä tykkäsin kovasti, kovasti jasmiinista, niin semmosen sain. Ihana muisto lapsuudesta. Ihastuin jasmiiniin, kun oltiin siis jossain Kreikassa varmaan, niin tota, siellä tota, ihastuin sitten, että ihana, ihana tuoksu ja sain sitten oman jasmiinipensaan sinne. Oi, oi. Semmosta. Tarja laittelee nyt täällä just jonkinlaista rasvaa naamaa. Katsotaan, meikkiä ei taideta nyt kauheasti laittaa. Ei ole hirveästi aikaa, noin on ollut viime aikoina aika ajoissa paikalla. Noin mun hakijat. Tokmannilla oli jotain silmänaamioita, oli omalla, takaisin siis niinku klubilaisille. Oliko siinä sitten 5 silmänaamioa sisälsi? Oli tosi paljon. Siis mun mielestä siinä oli 5 paria, vai oliko se 5, ei siinä nyt 5 kappalettakaan voi olla. Ne, oliko se 1,5 euroon tai pariin euroon, mä että totta kai haetaan. Ne on hyviä. Sitten siellä oli Fazerin suklaalevyt. Pari kappaletta sai ottaa A2 euroa. Mä ajattelin, että mä mun kuskille ja repsikalle ostan suklaalevyt, saavat herkutella. Kyllä nämä mun hiukset on tuolta nyt niin hienosti ponnarilla, että mun on pakko vetää uudelleen. Katsotaan, vaikka noi pinnit nyt tossa on, niin ne ei lähde mihinkään. Hirvisteli tuolta, niin kuin tiedätte, sillä lailla koholla. Tämä ei ole kyllä järkevää korjata silloin, kun on pinni päässä. Ei se tainnut nyt tulla yhtään sen kummemmaksi. En tiedä. No. On tai ei. Tämä on tämmöinen kotikutonen. Kotikutonen. Kun ei meikkikään tuu olemaan mikään ihmeellinen, niin voi olla vähän tämmöinen kotikutonen tukkakin. On se nyt parempi. Jees. Oho, mulla on täällä ihan ilman koteloa tää, kun täällä on vaan vähän, kun minä olen oppinut, että tota, pitää huulipuna, pitää hajuvedet pitää pimeässä. Ne ei tykkää valosta. Niin, sitä yritän aina noudattaa, että on rasiassa. Kattokaa, kun on taas Tarja ihan niin kuin, että no, mitä mä teen. Eilen oli ihan kiva päivä, vaikka itsekseni olinkin, ei mitään. Tuli vaihdettua muutama viesti tärkeiden kanssa ja tota, kattelin tota nälkäpeliä. Mulla on ollut se jopa DVD:inä aikanaan, mutta on sit hukannut ne. Kun on ollut mukulat nuorempia, niin on ollut DVD:inä ja tota... Olen hukannut ne, mutta mä en tiedä, että onko sitä muuta kuin vuokralla tota viimeisintä. Mä siis katsoin nälkäpelin noi tota leffat Matkianärhe ja nää siis Matkianärhi kakkoseen siihen, kun se sitten se Snow saadaan eliminoitua, niin tota... Kattelin ja siihen on nyt tullut niin kuin viime vuonna uusi elokuva, niin mä että sen vielä katsoisin jossain vaiheessa. Sitten mulla on listalla toi viimeinen Mohikaani. Se on Viaplayssä, mutta se on tota vuokralla ja sen mä vuokraan tuossa joku päivä. En ole sitä kyllä varmaan kattonut ikinä. Niin. Sain suosituksia siihen, että kato. Se täytyy katsoa. Tosiaan nyt mä mettästän sen sitä
nälkäpeliä ja katsotaan, että onko se vuokralla vai ei. Jos se on vuokralla, niin mä katson senkin myöhemmin. Mutta oli kiva, kiva sitä katsella uudelleen. Mullahan on tuo, mä taisin aloittaa Game of Thronesia. Onkohan se HBOlla? Jossain vaiheessa, mutta se unohtui sitten katsoa sitä uudelleen. Niin mun täytyisi mennä kattoon, että montako jaksoa sitä tuli katsottua. Ja alkaa jatkaa sitä, koska se oli hyvä sarja. Ja sitten House of Dragonin voisi katsoa uudelleen. Siihen on tulossa jossain vaiheessa jatkoa, mutta ei ihan heti. Niin katsoa sekin sitten uudelleen. Hyvät sarjat, mä en vaan tykkää siinä sitä seksiä liikaa, siis koska senkin voi tehdä sillain hyvällä maulla, että annetaan ymmärtää, että nyt ne alkaa siinä touhua, mutta no, sen kestää kyllä. Ei se ole kuitenkaan ihan älyttömästi siinä niitä semmoisia kohtauksia. Niin pystyn katsomaan. Sitten mä oon vähän mietityttää Sons of Anarchy. Mä katsoin sitä muutaman tuotantokauden ja jostain syystä se jäi kesken mulla. Ja mua vähän harmittaa, että se jäi kesken. Mä oon kuullut, että se ei ole mikään mahdottoman hyvä niin kuin loppua kohti. Että siellä ei ole niin kuin hyviä tuotantokausia kaikki. Niin silti haluaisin nähdä, että voisin itse kanssa niin kuin todeta sitten saman. Ja me laitetaan kuka lilaa poskipunaa. Tämä on tämmöistä tosi tummaa lilaa. Mehän tässä yritetään sitä vähän niin kuin häivyttää. Mä laitoin ihan näin lilaa. Silloin kun mä ekan kerran laitoin, mä laitoin tätä vaaleampaa tuossa yläpuolella, mutta musta on aika kiva tää lila poskipuna. No bad, no bad at all. Me like, very, very much like me. Tykkään kyllä. On ehdottomasti ihana. Ehdottomasti ihanaa. Ja sitten me otetaan kuka toi. Jaha, onks mulla tuolla sitten se? No, tuolla. Otetaan tää highlighteri. Otetaan täältä tää Emily Olsenin. Juu, Emily Olsenin Icon Beauty. Täällä on niin ihana tää vaalee. Vähän tuolla äkkiä näytettynä. Vaalee highlighteri. No ja sitten mä voisin kyllä pistää vähän silmien alle väriä peittämään tummia silmänalusia. Tän enempää me ei laiteta. Ei laiteta luomivärejä eikä mitään nyt, kun ei. Ei tänään. Not today. Mua joskus on ärsyttänyt tai mietityttänyt, että miksi joku käyttää niin paljon englantia jossain videolla, just tämmöistä, puhutaan sekaisin englantia ja suomea. Kuka tekee samaa? Olisiko Tarja? En ole varma, teenkö sitä ihan puhekielessä niin paljon. Kyllä mä käytän ruotsia ja englantia aina välillä. Mutta ei pidä ärsyyntyä pienistä. Ei pidä olla nipoparja. Niin. Ollaan kansainvälisiä. Englantia on niin paljon joka paikassa ja näin.
Ja nyt meillä on ruotsinkielinen pressaki. Det är bra det. Jo. Kun me vain osaisin puhua ruotsia sillä ruotsin nuotilla, koska meille koulussa opetettiin se hirveän kova ruotsi. Se on tosi väkivaltainen ruotsi. Ruotsin kielelle kamala. Ei, ruotsin kieli on pehmeä ja laulava, ja Suomessa puhutaan ruotsia sillain hård. Ei inte hård. Niin, kulka. Joo, hei, palataan ihanat. Päätin kuitenkin vielä laittaa noita tähtipinnejä, koska ne on ihan tommosia pieniä. Ne on mielestäni aika hauskat. Jossain vaiheessa oli muoti, että pää on täynnä pinnejä. En tiedä, onko enää, mutta nyt on Tarjan kohdalla muotia. Hei, kaula, koru! Olisiko tohon jotain pientä? Ei taida löytyä niin lyhyttä, kun mä haluaisin, että siinä olisi niin kuin joku lyhyempi. Ei taida olla, mutta tää on kyllä nätti. Tää käy kaulakorusta, tää rosettisysteemi ja tasselit. Mä olen beautiful today. Oos säkin. Ja niin ootkin. Ja sori, jos näytän keskisormella. Mä aina säästän tätä ja saatan sohia, mitä sattuu. Ja musta tuntuu, että mä sohin tuolla keskisormella muutenkin. En näytä kesoa teille, vaan sydäntä. Että kuulkaa tää muuminurkkaus tässä. Tämä on hieno. Tiskiä on, mutta ihana. Siinä on leipägrilliä ja pahdin. Ja toi pahdin on tosiaan, mä oon sitä aiemminkin kehunut. Kattokaa, miten isot tilat on. Siis siihen saa jonkun oikein kunnolla pahtuu jonkun paksumman. Yes. No niin, täällä Tarja jatkaa höpötyksiä. Pistetään se tuohon voileipägrillin päälle. Reksi herkkupurkki pitää ton puhelimen pystyssä. Kotiin tultiin. Nyt on sitten... Niin, mulla oli toi pakastepussi. Mä otan sen ensimmäisenä. Ottakaa puhetti. Mä vien sitten äkkiä ne pakkaseen. Mulla on ranskalaisia. Tää on tää perus Granet. Sitten on lapsille tuutteja. Extra. Halpa. Ja Rainbow lumimiehet. Mä käyn nää heittämään pakkaseen. No niin, nyt on laitettu pakkaseen. Ja oho. Mä tein tänään pikkusen lumitöitä tuossa pihassa, kun odotin kyytiä. Siinä kävi se traktori eilen, mutta se ei ihan tuosta meidän rapun edestä ottanut. Eli mä siitä otin, että pystyy autosta nousee hyvin ja siitä kolailin sitä kevyttä lunta. Yritin tuota meidän postilaatikoiden edestäkin, mutta siellä on niin semmoista jäätynyttä lunta myös alla, niin ei onnistunut. En mä jaksa sitä. Mutta tein siihen polun meidän postilaatikoiden eteen nyt kolalla. Nyt on ylpeä siitä, että sain tehtyä jotain. Mitäs mä ostin? Hot rodeja, raffeleita ja juustonaksuja. Juustonaksut on Rainbow. Oho. Semmosia lapsosille. Oi, oi. Nyt on nostettava teidät tonne. Pysyttekö siellä? Toivottavasti ei ihan hirveästi kaupasta. No niin. Mummi. Mä en kosti, niin mä oon ostanutkaan. Amerikania ja valkosipulia tuohon dipiksi, jos lapset haluaa. Pari popcorni, taffelin voi popcornia. On hyvä. Ja okei, nyt on lakosta johtuen vaikeuksia, oli tuossa keräjiltä, mutta mulla ei mun mielestä korvattu mitään. Limpsaa, eli kolaa. Kolaa taisin ottaa 3 pulloa. Siis ne taitaa olla nyt kaikki tässä. 3 kolaa. 3 sitrusta, koska mä oon huomannut, että noi tykkää noi tenavat sitruksesta kans. Ja noi saa kans nyt sit heti valita oman pullonsa.
noi lapset. Että tota, on sitten nimikkopullo. Mulla on tässä laatikkotorni, mutta täytyy varmaan jossain vaiheessa alkaa noita laatikoita kyllä laittaa poiskin. En kaikkia voi säästää. Pahvilautasia, jes. Muistin. Sitten energiajuomaa mä nyt ostin kuitenkin. Mä lisäsin kaikkiin niin kuin yhdet, eli vattuediä. Koska jos mun alkaa tekemään mieli, niin mulla on sitten kaapissa. Sitten mulla on tätä aprikoosimansikkaa Red Bullia. Hän on hyvää. Mustikka Red Bullia. Sitten mä otin vähän niin kuin leivän sijasta lapsille hampurilaisia. Näitä taitaa olla 10. 4, 6. Ei kun niitä on 8. Eli kaikille 2. 1 rasia pikkutonskuja. Pari kermaviiliä hippeihin. Mulla on ennestään tuolla vielä 1. 7.3. Toi on 6. Pistetään toi eteen vanhempi. Sitten nuudeleita. Ne uudeleista ne tykkää. Kananuketteja Raneen kanssa. Ne on tälle porukalle niin kuin enemmän suosikki. Taikka siis kaikki tykkää. Noi Emmankin tenavat, mutta noi ei tykkää niin paljon lihapullista, niin otin sitten noita nuketteja, vaan en ottanut lihapullia heille. Pari kurkkua. Ja sitten 4 arkimaitoa on hyvä vaihtoehto. Meinasin huokasta, että nyt on sitten ketsuppi loppu. Jätesäkkejä. Mutta ei, on mulla tuolla 1 ketsuppi. Itelle vapaa lehmän maitoa. Katsotaas miten nämä päivät menee tuossa. Noin 21. päivän näin, me pistetäänkin nää tohon. Mutta mä oon nyt ruvennut katsoa noita maitopäiviä tarkemmin, kun mulla on tuossa tota, toi oma maito ja noin, niin mä katson aina, että juodaan kuitenkin se tota, jossa on vähiten aikaa. Ymmärrätte kyllä, että pistän päiväyksien mukaan noin maidot tonne. Itse yksinä niin kyllä pyrin tota rasvatonta juomaan, mutta juon kyllä muutakin, jos sitä on, ja päiväys menee siinä edelle. Sinne pistettiin nuudelit, ja sitten tosiaan nyt on jätesäkkejä roskille, ja sitten kun pulloja tulee, niin pulloille 75 euroa meni, 3 senttiä vaille. Kapsa oli, molemmat oli paikalla. Jep, sitten, mitä mä löysin Tokmannilta? Mä nappasin näitä. Mä ajattelin, että jos hampurilaisten kanssa menis nämä taskut. Ja tota, sit Tokmannilla oli euron tämän jotain Bandito Cheese Flipsejä. Nää on siis juustonmakuisia. Nää on pizzanmakuisia. Siellä oli myös pähkinänmakuisia, en ottanut. Sit mä ostin sieltä noin 2 suklaalevyä, kun sai 2 eurolla. Ja annoin kuskille ja Repsikalle. Ja tota, pikkusaanalle lähti Labellon huulikiilto. Silmänalusnaamiot, joita mä olisin halunnut, niin ei. Ne oli loppu. Sitten, hei, mä näytän tähän väliin. Minä voitin Insta-kilpailussa Mary Bottle-firman pullon. Sain valita itse pullon. Ja hän on bubblegum. Hän on ihana. Hän on termos. 24 tuntia kylmä, 12 tuntia kuuma. Mä oon onnellinen. Yes. Tää on ihana. Aivan ihana. Ja ihana, kun siinä on tää pussukka, se pysyy hyvänä ja tätä pussukkaa käytän. Nyt täytyy vielä kuvata Instaan sit toi, mitä on voittanut. Nyt muistin sitten ostaa, kävin Sittarissa, kun oli aikaa, niin ostin tota pulloharjan, perinteisen, just niille muumilasipulloille. Täytyy leikata toi tarratusta. Ja
Ja muun muassa tolle, jos siihen ei mahdu, tohon pulloon toi mun tupperin pullonpesiä. Sitten siellä oli 4 euroa, mä en tiedä oliko tää edes halpa. 4 euroa vanulaput, niinku näitä. Vanulaput ja puikot, Pirkka. 3 pakettia 4 eurolla ostin. Jep, sitten. Euron sini yleissienet. Tää on hellempi tää valkoinen ja sitten vihreä on kovempi. Mulla on ollut niitä halpiksia tuolta Tokmannilta ja ne on niinku kutakuinkin yksi kertakäyttöisiä. Sitten mä huomasin siellä tämmöstä kuin Wolverine Tropical Blast Energy Drink Sugar Free. Olipa vaikea sanoa. Ihan uusi, oli pakko ostaa. Ja kenenköhän tekemään tää muuten on? EU:ssa valmistettu. Toinen Wolverine Sour Lime Energy Drink. Tämä ei ole sugar free. Lightly carbonated. Tässä on hiukan happoja. Ohohoho. Sinne meni. Anteeksi, putositte. Eihän sattunut. Eihän. Saanko mä ton? Tuohon. Saa. Sori. Tää ei oo sokeriton. Tääkin on kevyesti hiilihapotettu. Sitten siellä oli hei 2 euroa 400 grammaa mansikoita. Ostin 2 pakettia. Näytti aika hyviltä. En ottanut nyt niitä valkoisia mansikoita, otin nyt vaan näitä. Jep. Tämmösiä löysi Tarja tänään. Ja mä en tiedä, meenkö mä vie tonne häärään tonne talon eteen postilaatikolle. Ehkä en mene, koska mä oon nyt rasittanut polvea sillä, että mä aamulla tein siinä vähän lumitöitä. Ja nyt on kuitenkin kävellyt sillä. Ja toi auton takapenkille meno, se on haastavaa. Se ei ole niin helppoa, se, vaikka siinä on jalkatilaa Volvossa kyllä siellä takana, mutta se on hankala. Ja sitten autosta poistulo, niin siinä on joku semmoinen liikerata, rajoitus mulla vielä tuossa polvessa, niin kai mä sitä nyt enempää sitten rasittele tänään. Ja turha kai sinne on mennä yrittämään, kun siellä on sitä jäistä vallia alla, niin mä en sitä saa mihkään. Olisin vaan mielelläni sen siitä niin kuin hiljokseen lykkinyt, mutta en lähde itteeni rikkoon sinne. Niin sanotusti rikkoon. Jep. Otan tästä roskasäkkiä. Mulla on näitä pahvijuttuja. Voi että kun saatais meilläkin toimiin toi. Meillä on noi astiat jo, mutta ei oo vielä palvelua. Saatais noi kierrätettävät toimiin. Mutta ei nyt marista siitä. Täällä Tarja jää tänne toukuaan ja kiva reissu oli. Oli kiva, oli maltillinen kuski ja repsikka. Ei niillä ollut kiire mihkään ja mä ostin niille vielä sitten tuolta sittarista juomat kummallekin, että juomat mitä tykkäävät juoda, niin saavat vähän sitä semmoista palkkaa siitä, että jaksoivat istua autossa ja odotella. Nyt mä pistän tästä yhteen sienen tohon. Noin, valmiiksi. Keittiössä mä näitä käytän, on tosiaan niin onnettomia ne halvat, että mä oon niinku miettinytkin, että mun täytyy ostaa parempia. Ja nyt ne osu silmään ja oli vielä halvalla, niin kyllä. Joo. Ihanaa loppuviikkoa, viikonloppua. Tää tulee perjantaina, se on viikonloppu edessä. Mulle tulee tenavat, ihanaa. Odotan kyllä innolla. Karkit on tuolla jaettuna. Eilen jaoin niitten karkit. Ja
odotan tosiaan, että päästään tekemään juttuja yhdessä. Hei, nämä on nämä lautaset, aina näissä on kaksi yhdessä, ja mä joudun aina menemään tämän pinon läpi. Koska ei lapset sitä huomaa, ei siis kukaan sitä huomaisi, jos ei tietäisi, että siinä on kaksi lautasta aina päällekkäin. Tämä on vähän ärsyttävää, että joutuu menemään tämän pinon läpi. Noin juusta jutut, mitä mä otin Tokmannilta. Mä ajattelin itsekseni maistella näitä. Ja noin mun piti ottaa Tokmannilta ja noin vanulaput, mutta mä en muistanut. Lapulla oli, mutta mä en kattonut lappua. Ja mutta nyt on taas vähän kaikenlaista. Ihanaa viikonloppua. Ihanaa meille kaikille. Ja palataan vielä. Hei, rupesin miettimään 6 viikkoa leikkauksesta. Eli mulle on vaihdettu oikeaan jalkaan laitettu tekonivel. Ja mitä pystyn tekemään 6 viikkoa leikkauksesta? Pystyn istuun ihan kevyesti, matalemmallekin. Jalka taipuu aika pitkälle tuolin alle. Portaat sujuu aika hyvin. Alasmeno on vielä, että on kipua, kun menee alas. Nykyään menen ihan suoraan. Tuossa vielä vähän aikaa sitten menin sivuttain, koska se ei ollut vielä tarpeeksi sitä liikerataa tuossa polvessa. Polkupyörää en ole kokeillut, kuntopyörää, mutta ihan ilmapolkeminen aika hyvältä tuntuu. On se pieni rajoitus tuolla. Polvi on vielä aavistuksen turvoksissa. On vielä kiristää jostain. Särkylääkettä mulla menee. Menee Panadol grammanen ja Voltaren, onko se 50 milligrammanen, 3 kertaa päivässä, koska tarvitsen sen. Mutta ellen ole tosi paljon liikkunut päivän aikana, kuten viime viikon perjantaina, niin silloin piti ottaa sitä opiaattia illalla 2 depottia, mikä oli aiemmin ollut aamuilta annoksena, niin mulla on niitä muutama jäljellä. Eli jos on tosi paljon liikkunut, niin sit tarvii niin kun lisäapua lääkitykseen, mutta tosi hyvin tämä kinttu niin kun toimii, sitä pystyy taivuttelemaan eri lailla. Tuossa kun istuu, niin pystyy jo pikkusen enemmän käänteleen, väänteleen. Ja tosiaan esimerkiksi kun vessassa käy ja se on matalampi, totta kai kun normituoli, niin ei tarvi enää varoa, ei tarvi pitää jalkaa suorana. Eikä ponnistaa sieltä pois, että voi ihan normisti. Saunominen ei tee mitään, ei niinku pahenna. Että totta kai noi portaat pahentaa, jos ravaa paljon. Niin ne tekee, kun se saa sitä ylimääräistä jumppaa. Jumppana mulla on peikkarin kystalle jalkakoho ja nilkka ojennuksia ja tämmöisiä taivutuksia. Sitten on makuulla tai sängyllä istuen polven koukkuunveto. Se ei vielä ihan täysin tuu niin paljon kuin toinen, mutta pitkällään ja koukkuun. Niin sitä. Sitten on varpaille nousu lattialla. Se sujuu hyvin. Sitten sängyllä on se lantion nosto. Eli polvet vedetään mahdollisimman koukkuun, niin koukkuun kuin saadaan vaan, niin lantion nosto. Ja siinä on tietysti vielä sitä liikerajoitetta. Ja sitten tuolikyykky, eli tuoli on siellä takapuolen takana ja kyykätään niin, että takapuoli ottaa tuoliin kiinni, niin se sujuu jo aika hyvin. Et se on kans, että siellä on sitä liikerajoitusta, mutta aika hyvin sujuu. Eli 6 viikkoa leikkauksesta, niin mennään aika hyvin eteenpäin. Kipuja on, niin kuin kyllä sitä kipua on. En onnu, siis satunnaisesti onnun, jos niin kuin väsyy. Ja joskus tosiaan niin kuin
kun lähtee liikkuun, niin aluksi vähän ja sitten se lähtee siitä sujuun se kävely. Ja suht reippaasti pystyy käveleen. Tietysti niin kuin linja-autoon nousu on vähän tosiaan semmoista, kun ne on korkeammalla, niin joutuu niin kuin vähän meneen hakeen sitä ja sama poistuminen. Että hyvin pidän kyllä kaiteesta, taikka noista tangoista kaiteista joka paikassa aina kiinni. Että rapussakin niin kaide on se mun apu kyllä, kun mä tos meen. Että on pidettävä kiinni. Ulkona pystyy hyvin kulkeen. Ja mulla oli muuten ne ihanat muumitossut tossa eilen, kun mä vein roskat ja katoin postin. Ainoa virhe oli se, että mä en katsonut, kuinka paljon on lunta ja missä sitä lunta on. Mä menin niillä lipokkailla, niissä on huopa, mutta ei siellä takana ole mitään. Eli ne on semmoiset pistokkaat. Aivan ihana pohja, ei yhtään liukas. Että pikkusen haukkasin lunta jossain kohtaa sinne jalkapohjan alle. Mutta siis sinne kenkään. Mutta siis ihanasti pysty liikkuu. Aivan mahtavat niin kuin just tommoset, että kesälläkin tai keväällä, kun vähän on, tai ihan siis tälläkin kelillä, kun tietää, että jos että on kolattu, niin pystyy menee vaikka niillä, ettei tarvi hankeen astua. Sitten kun mä hain postia, niin sit mä astuin ihan kunnolla hankeen. Jos pihas mä pääsin meneen toisen askelten jälkien mukaan, mutta sitten ei ollut askelia postilaatikolle siltä suunnalta, niin haukkasi vähän lunta, mutta tosiaan niin aivan ihanat tossut. Joo, se siitä. Eli niillä voi käydä myös, kävellä myös ulkona, jos vaan oot innostunut niistä, niin suosittelen. Ja mitäs muuta tästä kintusta? Joo, siis mitään hirveän pitkiä matkoja en tässä vielä uskalla kävellä, koska hän suuttuu. Hän ei jaksa. Niin itseäni kuunnellen. Ja niin kauan kuin mulla on noita kipuja tommosia, niin toi särkylääke kulkee tossa nyt vielä mukana 3 kertaa päivässä. Ja polvi ei pidä hereillä. Jos olen hereillä, niin olen uniongelmien takia, mutta polvi ei pidä hereillä niin kuin normisti. Et hyvin, hyvin sujuu tässä kyllä polvipotilaan toipuminen. Suosittelen Koksaan ihan huippupaikka. Siellä tehdään 6000 leikkausta vuodessa. Siellä on mahtava asiakaspalvelu. Siis siellä ollaan niin ystävällisiä, siellä ei ole kukaan semmoinen, että me ollaan kuullut sua parempia tai miksi sä oot noin lihava tai että kyllä pitäisi vähän laihdutella, niin ei olisi tämmöisiä vaivoja. Mm-mm. Jos ne puhuu painonpudotuksesta, niin puhuu painonpudotuksesta siihen nähden, että siitä on etua, kun sulla on vähemmän massaa siellä sun rajan päällä, niin se on helpompi toipuakin. Mutta siellä ei niin kuin missään vaiheessa kummankaan polven kohdalla vuonna 19 leikattiin toi vasen ja nyt 24 tämä oikea, niin ei ole tullut semmoista, että kun oot noin lihava tai kun sulla on ylipainoa. Että suosittelen, todella laadukas paikka, kipulääkettä saat niin paljon kuin kipua on ja kunnon kipulääkkeet saa kotiin, koska ne kipulääkkeet pitää kivun pois ja silloin pystyt treenaamaan. Ja se treenaaminen, se jumppa on se A ja O. Ne tekee sen alkutyön, mutta sä teet sitten sen homman, onnistuuko se leikkaus vai ei. Eli suosittelen kyllä noudattaa niitä ohjeita ja syömään lääkkeitä sen mukaan, kun on annettu ja ehdottomasti. Täällä on kuulkaa Tarjalla hyvä päivä nyt. On tosi iloinen mieli. Se on yleensäkin, kun tuo kylällä on käynyt, niin tulee iloinen mieli. Ja nyt oli sen verran nopeakin, kun kyydillä pääsi, niin ei tarvitse siellä istua ja kuluttaa aikaa. Koska nyt ei pysty niin kuin menee vaikka, että no, mä kävelen tästä nyt tuonne keskustaan ja kattelenpa sielläkin jotain, koska ei voi niin kuin rasittaa nyt määränsä enempää.
Saikkua Koksa kirjoittaa, nyt palataan taas polveen. Saikkua Koksa kirjoittaa kuukauden ja loput haetaan sitten itse omalta työterveyslääkäriltä tai terkkarilta. Ja mulle kirjoitettiin 2 kuukautta jatkoa, eli maaliskuun loppu, eli semmoinen 3 kuukauden saikku. Ja eiköhän tämä ole maaliskuun lopussa siinä kunnossa, että tällä pystyy niinku liikkuun, että ihan ok. Itse lihaksethan tuossa nyt niinku kestää tietyn ajan kyllä, ennen kuin nämä kaikki niinku täältä vetristyy ja alkaa niinku olemaan jalka niinku ei olisi leikattukaan. Se on ihan selvä juttu, mutta tosi nopeata toipuu tuosta. Kivut on aikamoisia, mutta siihen saa aikamoiset lääkkeetkin, joten ei ihan älytöntä. Mulla ensimmäisessä jalassa oli heti leikkauksen jälkeen ihan valtavat kivut. Mutta mä en tiedä, vaikuttiko nyt tähän toiseen se, että reidestä puudutettiin joku hermo. Mun mielestä oli puudutus. Niin se vaikutti. Siis mulla ei ollut sellaisia kipuja kuin mulla oli ensimmäisestä leikkauksesta. Kivut oli kyllä ihan mukavia, mutta ei sietämättömiä. Ja se, että sieltä saa lääkettä, kun sanot, että mä tarvin lääkettä, niin se saat aina. Siellä ei sanota, että huijaat. Jep, suosittelen sinä tai läheinen menossa tai miettii, niin ihmeessä lääkäriin jonotuslistalle ja uutta raajaa. Kyllä, palataan vielä. Taas hyrähti, kuulkaa, ihan yhtäkkiä, varottamatta, tiskikone käymään. Tuo Tarja Merkkinen on kyllä vähän semmoinen, että en ihan suosittele. Se käy miten sattuu. Mutta nyt on taas tiskit tiskattu ja siistiä tuo keittiössä. Hei, ostin myös tämmöisiä Tokmannilta. Tässä on 3 arkkia. Tämmöisiä silmäjuttuja. Mä ajattelin, että näitä on kiva laittaa kalenteriin, jos on vähän niin kuin jotain fiiliksiä. Semmosia. Nälkäpeliä ei löydy vielä. YouTubessa oli siis maksullisena löyty. Oliko joku Googlen juttu tai Chromen juttu tai joku. Mutta mä odotan, että se tulee noihin mun, mitä mä oon maksanut, maksettuihin. Ja mä varmaan nyt alan kattoon sitten sitä Game of Thronesia uudelleen. Ja maistelin tässä vähän näitä juustonaksuja. Ihan hyviä. Ihan ok. Toi pizza nyt oli niinku parempi, kuin siinä on toi pizzan maku. Mutta kyllä noita syö. Eikä niitä kerralla tarvitse syödä. Joo. Kyllä täällä ollaan aika lailla. Lapsia odotetaan vessan pesäsen vielä. Se on tärkeä. Ja katson, että tarviiko imuroida. Mun mielestä ei kyllä tarvi imuroida. Täällä on ihan tarpeeksi siistiä. Kinttu ei kiukuttele. On ihan sekin ihan rauhallinen. Kun ajattelin, että mitä se tykkäsi tosta, kun käy kolaamassa ja näin. Mutta en liikkunut niin paljon, että olisi suuttunut. Hyvä. Mä tykkään niin paljon tästä lilasta poskipunasta. Tää oli ihan huippujuttu. Tykkään tosiaan. Täytyisi vaan jotain meikkiäkin jaksaa tehdä, mutta nyt ei jaksa. Jaha, mulla on tää nauha auennut täältä. Touhutessa. Siis nämä on niin ihania, nämä tämmöiset yksityiskohdat, just joku tasselit, niitä ei tarvitse mitään kaulakorua. Joo, tämmöistä hei, täällä Tarjan torstaissa, hyvä päivä. Hyvä päivä. Ihanaa viikonloppua, toivottavasti sulla on kiva viikonloppu. Nautitaan ulkoilmasta, jos vaan pystytään. Ja jos et jaksa lähteä ulos, niin laita vaikka ikkuna auki tai parveke vähäksi aikaa auki. Ellei sulla ole kukkasia huoneessa, älä palelluta niitä. Ja yritetään jaksaa. Jos on alkanut valo jo masentaan, niin
ja jos tarvit apua, niin hae apua. Mutta muuten toivon sulle kovasti voimia. Ja se avun hakeminen on kaiken tärkeintä, jos tuntuu, että on tosi synkkää. Ja yritetään armahtaa itteemme niissä asioissa, mitä ei pystytä tekemään sillain täyspainoisesti, mitä haluttaisiin. Niin armahdetaan itteemme. Jos ei pystytä, niin ei pystytä. Sille ei voi mitään. Me ollaan silti ihan arvokkaita ja hyviä ihmisiä. Syökää mitä haluatte, juokaa mitä haluatte. Kunhan ette ketään satuta tekemisillänne, niin kaikki on ok. Alkoholismia käsitellään illalla livessä, eli tämä on perjantaina, niin sit on eilen käsitelty jo livessä. Ja se on varmaan aika montaa ihmistä koskettava aihe. Nimimerkillä kokemusta on ei itse, mutta läheisiä. Varmasti on keskusteltavaa illalla. Semmoinen 1,5 tuntia jutellaan, ettei mene liian pitkäksi ja liian rankaksi sitten, jos alkaa nousemaan tunteita pintaan. Se ei ole mitään helppoa olla alkoholistin läheinen tai alkoholistin ihan siis perheessä. Katsella sitä vierestä ja kokea sitä semmoista. Mutta ihanaa viikonloppua. Nyt on ollut hei viime sunnuntai, laskiaistiistai. Nyt on torstai. Te olette ihania. Muistakaa se. Kato peiliin, kehu ittees. Sinä oot hyvä ja ihana. Ihan varmasti oot. Jokainen teistä, kaikki tytöt ja pojat. Te olette ihania. Kiitos teille kaikille, jotka olette tilannut mun kanava ja katsotte mun videoita. Moikka, nähdään hei taas.